harmaita pisteitä näkyvissä oikealla. Ja sieltä ne tulee. Ne on kyllä mustia. Ja ne vaan kasvaa koko ajan. Kattokaa nyt. Tossa oli noin viime laivat. Nyt ne on kasvanut vielä enemmän. Eikä ne ole enää laivoja. Ne on aluksia. Ne näyttää epäilyttävästi siltä, että niillä on paljon dispensereita edessä. Eli tulta tulossa. Pitää varoittaa kaikkia. Hei! Oi! Hetkinen. Varkoa kaikki! Takapäin hyökätään! Jenny, ota sä kaikki muut ja mene noit muut vastaan. Mä voin hoidella ton yhden aluksen tuolta. Kyllä luulisin, että mä pystyn yhden noista hoitelemaan yksi, jos mä en ennen saanut armaidankin tuottoa. Siis muutama päivä sitten. Sees, ne on kartassa sun ovella tyyppi. Kun se tulee tuolta päin. Ja mun täytyy oikeesti estää sitä, ettei se saa tehtyä mitään tuhoja täällä. Okei, ottakaa kaikki aseet, ottakaa kaikki pyssyt ja ammuksia niihin. Ottakaa kaikki vähän charcoalia ja TNT:tä. Ainakin yhtä monta fire chargea. En mä tiedä edes riittääks tosta, mutta ottakaa vähän kaikkea. Mä otan tän kiiturin tästä. Ja tässä noin pois käsistä, ettei tässä nyt käy mitään huksun hauskasti. Okei. Okay. Ja suunnitelma on se, että mä oon niin pieni, että vaikka ne koittais ampuu mua, niin ne ei osu muuhun. Lennetään tuohon siivelle, tuotaan se aseet tästä siiveltä. Outs. Okei. Okay. Otetaan noin tuot vielä. Kuluttiks se noin paljon charcoalia sen kerran? No jaa, ihan sama. Ei väliä. Tuotaan se aseet tästä. Noi, nyt meillä redstone tästä. Otetaan saman tien näitä kaikkia vähän tästä pois. Noi, nyt ne ei ainakaan saa korjattua tätä pienen hetken. Ilmeisesti tuon takana on se nappi, mistä tätä kaikkea ohjataan. Ainakin tätä tykkiä. Eli mennään sisäänpäin. Hei! Itse asiassa ei. Ei. Yksi täällä tekee noinkin. Tää on paljon parempi teleportaatio-juttu kuin mitä mä kuvittelinkaan. Tajunnut, että pystyis menee dimensioneihinkin. Lataa. Noin. Okei, tuhotaan vielä tää toinenkin tästä niinku. Siirrytään kattoo yhtään eteenpäin mitään. Ja ei, napin tuhoaminen ei riitä. Täytyy tuhat kaikki redstoneet sen takaa. Ei varmastikään mitään. Noin. Mitä nää on? Voi ei. Tää pommituksia tarkoitettu. Tuo pistetään tää TNT ja sit tää redstone-palikka sytyttää sen ja sitten räjähtää. Ei mut. Ei. Mä haluan nähdä ensin, kuka täällä on ohjaamassa. Hoidellaan ensin kaikki tyypit täältä, sitten ehkä räjäytetään tää. Kuka toi on? Kuka toi on? Kuka sä olet? Sillä on oikein puku päällä, sen täytyy olla joku pääjehu täällä. Heitinpäs hauskaa riimin. Miskä nyt tällä tilannetta? Ei! Thank you.